No niin, tässä on ollut taas tapahtumia niin kuin pöydästä näkyy ja aloitetaanpa sillä, että katsotaan tuolta viime talvelta ensimmäiset videot. Lähdetään sillä liikenteeseen. Eli viime talvena iski idealla, että pitää saada jonkunnäköinen hydrauliprässitalli. Aina on kaiken maailman laakerin puristelua sun muuta, jotka on tuntia tehdä hakkaamalla, niin prässi on siinä parempi. Homma lähti siitä, että minulla oli tuommoisia K-kaupasta purettuja vanhoja hyllyjä. Niissä oli pystyputkena toiminutta tuommoista reikäpalakkia, niin siitä sitten päätin, että teen sen prässin kehikon. Ja katkomisen jälkeen sitten porrailin noita reikiä, että saa kaikki liitokset tehtyä paksulla pultilla. Ja sitten se itse pöytä siihen prässiin pitää olla korkeussääjittävä, että mahtuu eri kokoisia asioita siihen laittelemaan. Tunkki on tommonen vanha. Se on kulkenut mulla mukana edellisestä talosta tänne ja se on 6 tonnin piltama pullotunkki. Yläpäähän piti laittaa sitten tommonen renkula, mihin passaa se tunkin nokka ja alaossaan sitten tietenkin tuo painin varsi. Mulla oli semmonen idea, että porraan siihen tommosen reijän, johon saa sitten hylsyadaptereita kiinni. Ja tälle mallille se sitten tuli kasattua ja jäi viime talvena. Niin nyt on hyvä jatkaa. Joo, nyt ollaan sitten tässä päivässä ja tuossa on tullut jonkun verran tehtyä jo kameran ulkopuolella tätä hommelia eteenpäin ja tilanne on nyt tämän näköinen. Eli on saatu tuohon nyt tuo tunkki paikalleen. Sitten on tämä painovarsi. Pallautusjouset on siinä. Ne on ihan trampoliinista 4 kappaletta jousia ja sitten laitoin polkupyöräsisuukumia tuohon päälle. Niin jos sattuu, että tuommoinen jousi rapsahtaa poikki, niin se on vähän jarruttamassa tuo kumi sitä, ettei lenne silmään. Ja muutenkin kun tässä hästää, niin eipähän ainakaan sormiensa tunge sinne vieterin väliin siinä vaiheessa, kun ne on pitkälle venyneen. Mutta joo, tuossa on tunkkausta varten tuo varsi. Tämähän on tehty tosiaan kaupan hyllyputkia on nämä, eli niitä L-jalkoja. Sitten tämä on jotain epämääräistä rautaa, mitä täällä tallin nurkassa on lojunut. Samoin kuin tämä itse levy. Ja tämä tanko, eli tämä painovarsi, niin se on tästä minun työpöytänä toimivasta hierontapöydästä se, missä pidetään käsiäni hieronnan aikana. Eli se käsinojien semmonen säätövarsi, se on umpirautaa. Niin siitä sorvata hurrautin sitten vähän ohuemmaksi ja tein tuon varren. Ja nyt pitäisi sitten tehdä, kun täällä on tämä reikä, tätä työkalukiinnikettä varten, eli tuonne passaa tuommoinen hylsyadapteri, pystyy sitten hylsyjä vaihtelemaan eri kokoisia vähän näppärämmin siihen, niin tuohon pitäisi porata reikä ja laittaa lukitusruuvi, että se ei tippua hölähä tuolta aina pois. Ja sen jälkeen pitäisi tähän tehdä tietenkin se itse painopöytä tavallaan, että minkä päälle se puristettava esine asetetaan. Niin niillä nyt sitten homma jatkuu. No niin. Lidlin kierretappi. Nyt koeponnistukseen. Lähän pitää
tunkata nyt tätä vähän alaspäin, niin saadaan enemmän työskentelytilaa tuo. Pikkusen keikkuu tämä, kun on lattiassa vähän kaatoja, niin ei tämä pöytä ole ihan jämäkkä tässä paikassa, mutta tämähän on alun perin minun sille, mikä oli täällä tallissa se pienempi pylväsporaikonen, niin sille tehty pöytä. Se oli oikeasti appiukon pylväsporaikonen, niin mä sitten pallautin sen pois, mutta tämä pöytä jää nyt mulle vielä. No, sehän on oikein hyvä tälle prässin tekeleelle sitten. Kokeillaanpas miten tämä onnistuu. Laitetaanpa vähän leikkuuöljyä. Noin. Tämmösiä lukkoruuveja tuolta Lidlistä tietysti. Siihen voidaan lukita sitten tommonen hylsyadapteri. Otetaan nyt tuosta vaikka tommonen yhdenlainen. No, se pysyy siinä. Nyt siihen pystyy laittamaan hylsyn. Ja tämä varsi kun levenee, niin se vastaa tuohon akselin päähän. Nyt sillä on hyvä painella laakereita ja muita pois. Pystyy vaihtelemaan eri kokoisia hylsyjä. Ja ajatus on tehdä tähän sitten kaikenlaisia muitakin työkaluja, mitä pystyy hyödyntämään esimerkiksi kulmarauvan taittamisessa ja pellin kanttaamisessa sun muussa. Sitten porataan reijät, pitää tehdä se pöytä siihen alle. Siinäpä se nyt ois. Tuohon, mistä löysetään paineet pois tunkista, niin siihen pitää tehdä vielä jonkunnäköinen parempi avain. Siinä oli vaan tämmönen tappi lyötynä tuohon, eli sitä on sillä tunkin varrella käytetty. Ja tämä on vanha tunkki, se ei ole tosiaan se alkuperäinen varsi edes tallessa enää, niin pitää tehdä joku kahva vielä tuohon, niin pystyy aukaisee ja sulkeen tuo venttiili. Katsotaanpa vähän, että mistä tavarasta se värkkäilisi. No niin. Nyt on tappi. Tai vääntökahva. Näitä en ole kiinnittänyt mitenkään toisiinsa, että no irrallaan siinä ja pystyy nyt vielä kehittelemään tätä systeemiä. Tuossa on vain 10 mm lattarauta nyt tuommoisena pöytänä. Ja tämmönen oli nyt tämä rakennelma. Ei hirviästi noita eri työvaiheita tullut kuvattua, mutta eiköhän tuosta nyt jokainen pääse kärryille, että miten se on tehty. Jos on hyviä ideoita ja ehdotuksia, että miten tätä systeemiä vielä kannattaisi kehitellä ja minkälaisia apuvälineitä tähän kannattaa tehdä, niin pistähän ehdottomasti ehdotusta tuonne kommenttipuolelle. Tämmönen tällä kertaa oli tämä pläjäys. Katsotaan sitten seuraavalla kerralla
jotain muuta. Se on morjens.